My father was a U.S. diplomat stationed in Berlin. I spent most of my youth there. It was a beautiful city. I'd spent 4 years training at West Point before America joined the war. Now I was back in Berlin, recruited by the OSS because of my knowledge of the city and the language. The Russians' final onslaught had begun at dawn. It was only a matter of days before they would take Berlin completely. I was a sniper, one of an elite unit. Disguised as Germans, we each worked alone, assigned to the most difficult tasks, deep behind enemy lines. But strangely on this mission, the Germans were not my target. What was left of Hitler's military was rapidly falling to the overwhelming forces of our Russian allies. No, I was here because the OSS had learned the Soviet Secret Service, the NKVD, had mounted a top-secret operation aimed at obtaining Germany's atom bomb. If they gained the A-bomb, Stalin would use it to dominate Europe. This was an immense threat to the global balance of power, potentially even a greater threat than the Nazis. So I was here to assist the OSS's efforts to prevent the Soviets succeeding. With World War II not even over yet, I was now one of the first soldiers of a new war, the Cold War. Terve kaikille pelaajille ja tämä on Sniper Elite. Joo. Introja ei oikein taida olla minulla nyt erityisen. Mä lisään sen intro, mikä tässä pelissä tuli ensiksi videon alkuun. Mutta muuten, Sniper Elite. Mä löysin tän GOG.comista kerran, kun heillä oli alennus viikonloppuna kaikista peleistä, mitkä on tehnyt Rebellion. Ja tämä oli yksi niistä. Okei, joten... Ja sitten siinä on valmiiksi se. Okei. Ja sitten ilmeisesti Fraps vähän sekoilee. Okei, silti tallentaa. Okei, kyllä kun äsken ruutu vähän välkkyi. Karol Host. Okei, laittaa kadetu. Ja lataa. April 16th, 1945. The German fuel dump near the Berlin suburb of Karlshorst has been overrun and is now being used as the main NKVD forward outpost. Unfortunately, at dusk, a German panzer division heading to the front engaged a Russian tank brigade on the outskirts of town. Be advised, the remnants of this battle, including sporadic shelling, are still taking place. Your first goal is to rendezvous with our informant. He will be able to provide you with full intel on the fuel dump's layout, as well as suitable equipment to assist you. One more thing. For this entire operation, you and all our other agents will use the code phrase Eagle Watch to identify each other. Okay. Kuulostaa järkevältä. Ja nyt juttu, mikä mä teen ensin, katsotaas. Peliasetukset. Onko sitä täällä puhe? Interaction hints. Tähän ajan päästä sitten, kun mä huoltaroon. Niemi. Ärsyttävää. Okei, eli se on tutoriaali tässä oikein. Ei kuitenkaan tule todennäköisesti perhana. Todennäköisesti jatkuu. Mikäs se mulla on? Onko mulla G43 vai... Joo, G43. Tokarevi. Tää on tutoriaalitaso. Tässä tulee aina noita perhana ärsyttäviä tekstibokseja. Jälkeen jatkuvasti. Ja sille ei voi mitään. Siksi menemme. Olimme menossa, mutta sitten taas. Sitten teksti.
Suddenly text, right in front of your fucking face. Niin edespäin. Ja täällä on... jätkä, joka on... mielestäni pakas tyhjä. Mä huomasin sen, että sitten jos mä ihan tän expertin, tarkoittaa sitä, että minä en todennäköisesti näe, että mitä kohtia pystyy käyttämään. Okei, mitäs löydät? MP40, onko se mitään muuta? Laitetaan kamerassa laitteen. Okei, siinä oli yksi lääkintäpaketti ja kaksi granaattia. Okei, se kelpaa ihan hyvin. Aivan varma, ettei täällä ole minkäänlaisia tarkkailuja. Kohtalaisen varma ainakin. Sitten vaan sanoo, että pitää... oh, come on. Hello, baby. There's... onks mä... onks mä äsken jumis noissa laatikoissa? Mistä käytetään lääkintäpaketti? Okei, nyt mä tajusin. Tiedän, että pystyn tallentamaan, mulla on vittu ikinä halu. Yks vitun hailee, saatana. Mä en edes tiedä. Tiedätkö mitä vitut?
Hello. So good. You got pinned down by NKVD. But you've the intel on the fuel dump. Yes. Here's the layout. Main valve and control panel are marked. But there's a problem. The commander left the camp this morning unexpectedly. He won't be back for 4 days with the next fuel shipment train. Okay. I can wait 4 days. Wait. What? My friend was taken alive. Help me rescue him. You'd only slow me down. Show me where. And the closest safe place I can leave him. Mielenkiintoinen. Pitää tarkistaa, mutta video onks kaikki täysillä. Kaikki on täysillä. Tän. No se korjas asian. Ja nyt se tasaantui 60. No se on hyvä. Pidämme ne sitten nämä. Pidämme nämä asetukset. Okei. Meidän on hiljaa hiivittävä tiemme taas toiselle puolelle. Tulee perään kartta. Ei se olisi... Sitten se yksi jatka kävelee omaa tietämme, että mennä toiseen suuntaan. Niin, heippa. En oo pelannut sit tätä tehtävää pidemmälle, koska se on yksi pieni ongelma. Mä viime kerralla jäin jumiin. Mistä se mua ampusi? Ai, siellä on se tankki saa. Saatana. Hanks tosi saatana. Constipation. Vitut. Okei. Mistä minua ammutaan? Älä helvetissä, kun mä en sitä valmiiksi tietäisi. Toinen juttu, että mistä päin perkele. Taas sen verran vanhan pelin niin ei ole. Se on yhtä hyvä kuin Sniper Elite 2. Näitä nyt. Ai siellä. Olis nähnyt sen. Ei. Nyt tiedät, missä päin sä oot. Kukku. Noi, ohi meni. Onko
Se on aivan varmasti pelattu tätä peliä. Tuo humio, että mulla on MG42, saatana. Oh fucking really? Wow, tu- Wow! Ai tää oli minne me pitää mennä paljonko sammuihin! Ups! Explanations? Blocks? Eh? Mä en edes tiedä. Okei. Okay. Tuolla on ilmeisesti joku. Mä olen ihan varma. Joo, oli. Tankki vieressä, mikä saattaa vähän ärsyttää. Saanko osuttua täältä? Ah, se meni vähän liian yli. Perkele. Se on kiva, että ne... Oh. On kiva, että tässä pelissä on myös tuo... elokuvaotto kudista, joka lentää pitkälle. Se on aika hyvä. Näin vanhassa pelissä. Ei tää nyt niin vanha ole, koska mä nyt muistasin, että mihin aikaa tää on... Okei, eli mun pitää osua tuohon. Juu, kuulostaa täysin järkevältä. Eikö kuulosta? Jaha, siellä sitä oltiin piilossa. Se karkas. Sillä. Oletko? Nyt sä tulet takas. Vau! Wow. Kerkkö mun tästä osua? Tuolle korkeudelle. Okei. Okay. Kelkka tällä fysiikan tasolla vaan yksi nila. Keskelinja alapuolelle pitäisi riittää. Mitä helvettiä äsken tapahtui? Mitä helvettiä?
Yrittikö se... Jotenkin musta tuntuu, että kapteeni Mämmikoura yritti heittää granaatin. Onnistui räjäyttämään itsensä siinä välissä. Ai, se on siinä vai? Okei, se ensimmäinen kohta oli ilmeisesti siinä. Okei, vedetään toinen suoraan perään. Varmaan pistetään kahteen eri osaan kuitenkin. Eli ensimmäinen osa on tässä. Nyt jatkan toiseen tehtävään, teen siitä erillisen pätkän. Okei.